Venäjä tehtailee sotarikoksia Ukrainassa. Sivilää tapetaan, kaupunkeja pommitetaan, lapsia pakko siirretään. Mitä tällainen valtio tekee etyissä? Asiakysymyksen vieraana kokoomuksen kansanedustaja, etyin parlamentaarisen yleiskokouksen puheenjohtaja Pia Kauma. Pia Kauma, tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Olet aikoinaan todennut, että Venäjä rikkoo hyökkäyssodallaan kaikkia etyjin periaatteita, sääntöjä ja arvoja. Niin, mutta siitä huolimatta Venäjä on yhä etyin jäsen, niin monia katsojakin kiinnostaa, että pitäisikö Venäjä erottaa etyistä. No siitä on paljon keskusteltu etyjin jäsenmaiden keskuudessa, mutta ensinnäkin jäsenyyden poissulkeminen tai jäsenen erottaminen on aika hankalaa meidän nykyisten sääntöjen puitteissa, mutta se toinen kysymys, joka ehkä on se vielä tärkeämpi, on se, että mitä virkaa etyjillä sitten enää jatkossa on, jos Venäjä ei enää ole mukana. Tämähän on alkuperäisesti sellainen yhteisö, joka on ikään kuin sellaisten maiden yhteisö, jotka eivät ole samaa mieltä asioista. Eli tällainen non-like-minded yhteisö, joka esimerkiksi vertautuu toisella tavalla Euroopan unioniin, että siellähän on sellaiset maat, jotka lähtökohtaisesti haluaa tehdä yhteistyötä ja näkevät asiat samalla tavalla. Mm. Jonkin verran arvostellaan sitä, että se kumminkin lähdet, lähettää sellaisen viestin, että Venäjä pidetään etyissä, niin ymmärrätkö tätä arvostelua? Ymmärrän erittäin hyvin ja itsekin olisin halunnut tuoda sellaisen säännöksen, että voidaan tilapäisesti pidättää jäsenyydestä ja sitten myöhemmin ottaa takaisin, kun tietyt edellytykset täyttyy, mutta siitäkään ei olla päästy yksimielisyyteen. Kuinka paljon tästä Venäjän jäsenyydestä ylipäätään puhutaan Etyissä? Se on hyvin keskeinen osa meidän keskustelua ja kaiken kaikkiaan ja, ja johtuu tietenkin Venäjän aggressiivisesta hyökkäyssodasta Ukrainaan ja koetaan, että, että se on loukkaus Ukrainaa vastaan, että Venäjä on edelleen kuvioissa mukana. Puhutaan myös, että Venäjän tämä hyökkäyssota niin, ja toiminta ylipäätään niin on ajanut etujen kriisiin. Niin, tota, Pitääkö tämä paikkansa ja miten tämä näkyy niin kuin ihan käytännön tasolla? Kyllä se näkyy käytännön tasolla sillä tavalla, että Venäjä blokkaa päätöksentekoa. Meillähän on tässä kaksi puolta, eli on tämä hallitusten välinen puoli ja sitten tämä parlamentaarinen puoli, joka ikään kuin edustaa kansaa. Ja sillä puolella itse olen puheenjohtajana. Ja kyllä se näkyy todella päätöksenteossa, että esimerkiksi juurikin näitä sääntöjä ei voida muuttaa. Ja sitten siellä hallitusten välisellä puolella, jossa tehdään päätöksiä siitä, että ketkä ovat puheenjohtajamaita tulevina vuosina, niin meillä ei ole tälläkään hetkellä tiedossa, että kuka on puheenjohtajamaa ensi vuonna, koska Venäjä on blokannut Viron tahdon olla se puheenjohtajamaa. Kuinka turhauttavaa tämä Venäjän toiminta on? kyllä se hirveän turhauttavaa tietenkin on. Että se on vaikeuttanut meidän kaikenlaista toimintaa, mutta toisaalta tällainen organisaatio on lähtökohtaisesti, kuten totesin, niin luotu sitä varten, että se on eräänlainen pöytä, jonka ääreen voidaan kokoontua keskustelemaan asioista jopa siitä lähtökohdasta, että tiedämme, että olemme eri mieltä, mutta haluamme keskustella tästä. Miten sitä parlamentaarisen yleiskokouksen puheenjohtajana, niin pyrit avaa näitä solmuja ja haasteita? No, itse olen ottanut hyvin aktiivisen roolin siinä, että ensinnäkin meidän täytyy löytää puheenjohtajamaa ensi vuodelle ja haluan, että Suomi on siinä mukana ratkaisemassa sitä. Tällä hetkellä kaikkien suurin arvaus on se, että että nykyinen puheenjohtajamaa Pohjois-Makedonia jatkaisi ensi vuodelle, mutta kaikki eivät ole samaa mieltä siitäkään ja, ja olen omalta osaltani käynyt keskusteluja etyjin suurlähettiläiden kanssa ja suoraan ulkoministereidenkin kanssa, jotta me löydettäisiin ratkaisu, että ainakaan siitä Etyjin jatko ei jäisi kiinni, että, että ei ole puheenjohtaja maata. Hmm. Kyseessä on tärkeä, tärkeä järjestö. Ja, että miten sitten kun mennään tähän niin Ukrainan tilanteeseen niin miten etyi voi auttaa Ukraina tässä tilanteessa? No, suurin asia on tietenkin tämä, että me tuomme parlamentaarikot yhteen, että me voimme keskustella näistä asioista perustimme juuri kesällä Vancouverin kokouksen yhteydessä Ukrainan tukiryhmän. Ja siinä on, nimesi siihen juuri äskettäin 22 jäsentä ja eri maista ja eri poliittisista taustoista. Ja aiomme käydä keskustelua ajankohtaisista kysymyksistä, kuten esimerkiksi näistä pakko siirretyistä lapsista, ukrainalaisista lapsista, jotka on viety Venäjälle, miten heitä saataisiin palautettua. Ja se toisaalta esimerkiksi näistä sota sotasyyllisistä, työllisyyskysymyksistä, sotarikoksista ja niin edelleen, että miten niitä saataisiin ratkaistua tehokkaammin kuin mitä esimerkiksi Balkanin kysymyksessä oli. Sitten olet sanonut myös, että puheenjohtajakautesi ensimmäinen toimenpide oli linjata, että miten autetaan Ukrainaa niin nyt jo kohti jälleenrakentamista, niin mitä tästä käytännössä tarkoittaa? No tässä tukiryhmässä varmasti tulemme miettimään myöskin sitä, että siihenhän tarvitaan koko kansainvälistä yhteisöä. Että me edustamme 57 maan parlamentteja, mutta siihen varmasti tarvitaan myöskin kansainvälinen valuuttarahasto ja, ja monia muita ä, finanssitoimijoita mukaan, että Ukrainaa voidaan ruveta jälleen rakentamaan. Mutta etui voi toimia myöskin sitten siinä vaiheessa, kun tulee tulitauko. Ja aselepo, niin myöskin näiden tilanteiden valvojana, että, että rauha todellakin saadaan tulemaan maahan ja pysymään maassa. Mutta tietenkin se, että missä vaiheessa on rauhanneuvottelujen aika, niin, niin se on Ukrainan käsissä. Ja itse uskoisin, että se tapahtuu siinä vaiheessa, kun Venäjä viimeinkin vetää joukkonsa Ukrainasta. Kyllä. Mutta etuilla on tärkeä rooli varmasti myös tulevaisuudessa niin kuin järjestönä. Mutta rauhaa vapaata Ukrainaa että se on varmasti meidän kaikkien suomalaisten toivena. Kiitos paljon haastattelusta, Piaka. Kiitos. Vielä se haluaisin muistuttaa, että Suomihan on sitten puheenjohtaja maa vuonna 2025, että suuri toive ja luottamus on meitä suomalaisia kohtaan, miten me näitä kysymyksiä ratkaisemme. Kiitos. Kyllä. kiitos.